Hylätään 5G-verkon turvallisuuden ja toimivuuden testaukseen. Erkki Harjula, ole hyvä. No niin, kiitoksia. Minä olen tosiaan Erkki Harjula. Tulen tässä lyhyessä esityksessä kertomaan tästä meidän 5G-verkon turvallisuuden ja toiminnallisuuden testauksesta, eli miten me ollaan varmistettu tämä verkon sujuva ja turvallinen käyttöönotto. Ja sitten pikkusen myös siitä että miten ollaan tai mitä aiotaan tehdä tulevaisuudessa. Vedän tosiaan tuolla Oulun yliopistolla langattoman tietoliikenteen tutkimusyksikössä tämmöistä tiimiä, joka fokusoituu tähän terveydenhuollon langattomiin järjestelmäarkkitehtuureihin. Ja oikeastaan aloitan tämän mun esityksen ihan virheellisillä kalvoilla. Sieltä puuttuu yksi tiimin jäsen, Bilgehan Akdemir. Pahoittelut hänelle siitä. Meidän tutkimusaiheet näkyy tuossa nyt listattuna, eli varsin tämmöisistä teknisistä asioista huolehditaan ja siinä sekä sitä kommunikaatiopuolta että laskentaa. Ja tämä meidän HOLA-tiimi näkyy sitten tuossa ympyröitynä ja siinä on tosiaan oman tiimin puolesta yksi jäsen mukana ja sitten tuosta toinen jäsen Hämäläisen Matin ohjauksessa oleva Mohsin Khan. Eli miksi me lähdettiin näitä mittauksia tekemään, niin tässä hieman taustaa sille. Eli 5G on tämmöinen laajasti käytetty viestintätekniikka. Se on käytössä ja toimiva ja näin edelleen, mutta sen soveltaminen tuonne sairaalaympäristöön on kuitenkin herättänyt erilaisia kysymyksiä siellä esimerkiksi henkilöstön keskuudessa, että onko se nyt turvallinen, saadaanko me liikaa säteilyä siitä, häiritteekö se meidän herkkiä laitteita. Ja sitten toinen puoli on että jos miettii tätä 5G-teknologiana, niin yleisestihän, kuten Petri jo tuossa sanoikin, niin suorituskyvyltään, luotettavuudeltaan, liikkuvuuden tuella ja tämmöisellä, niin sehän on erinomainen teknologia sinänsä. Sitten mitä tämä yksityisyys tuo siihen, eli se, että se on yksityisesti käytössä, niin se käytännössä tarjoaa sen koko kapasiteetin sitten sen sairaalan käyttöön tässä tapauksessa, tai mikä toimija se ikinä onkaan joka sen yksityisen verkon sitten deployaa. Ja toinen sitten on tämä häiriönsietokyky, eli esimerkiksi sairaalassa meillähän on siellä ne dieselgeneraattorit sun muut, jotka sitten pärähtää käyntiin, jos siellä tulee vaikka sähkökatkoksia, tai sitten jos on pitkiä verkkokatkoksia, niin tämä verkon rakenne pystytään tai verkon toiminta pystytään varmistamaan ainakin siellä niin kuin sisällä, siellä sairaalan sisällä. Ja tässä on nyt nämä niin kuin, tavallaan, että mistä tarpeista me ollaan lähdetty. Eli ensinnäkin tarve varmistaa se käyttöturvallisuus ja yhteensopivuus sairaalan instrumentaation kanssa. Ja sitten tarve arvioida sitä verkon toiminnallisuutta, suorituskykyä, luotettavuutta ja erityisesti turvallisuutta ja sitten sitä, että miten se skaalautuu sitten erilaiseen käyttöön. Ja sitten seuraavaksi, että mitä me testattiin. Meillä nämä testit jakautui 2 osaan. Ja ensimmäinen näistä oli nämä radiomittaukset, jossa sitten nämä arvioidut parametrit oli, että minkälaisia taajuuksia me käytetään ja minkälaiset signaalien voimakkuudet. Ja toiminnallisella puolella sitten arvioitiin tätä verkon toimintaa niin kuin sitten sinne sovellusten puolelle. Eli yhteyden laatua ja vakautta, suorituskykyä, skaalautuvuutta, liikkuvuuden hallintaa, vikasietoisuutta ja tietoturvaa. Ja tässä me ollaan jaettu vielä tämä siihen, että normaalin toimintaan, eli silloin kun kaikki toimii normaalisti, kuinka me pystytään tarjoamaan nämä verkon palvelut siellä ja palvelun laatu. Ja sitten kun on poikkeuksellisia tilanteita, niin miten niissä pystytään sitten toimimaan. Eli aloitetaan tällä radiomittauksilla ja
Ja me aloitettiin nämä testaukset ottamalla tämän vanhan sairaalan tämä taajuusympäristö tutkimuksen alle, että katsottiin minkälaisia taajuuksia siellä on tällä hetkellä käytössä. Ja me havaittiin, että siellä on paljon aktiviteettia tuolla alle 900 MHz taajuuksilla, ja suurin osa näistä niin kuin lääketieteen instrumentaatiosta sitten käyttää näitä taajuuksia, eli siellä on käytännössä ne. Ja sitten siellä on nähtävissä myös nämä matkapuhelin, VLAN, Bluetooth ja muut signaalit näkyy tuossa kuvassa. Ja paljon aktiviteettia me ei havaittu tuolla korkeilla taajuuksilla, eli tuolla käytännössä 3000 MHz yläpuolella. No sitten alettiin nämä mittaukset tuolla uudessa sairaalassa, ja tässä on sitten ennen 5G:tä, eli tavallaan ennen kuin sitä 5G:tä otettiin käyttöön, niin tämmöiset tulokset saatiin. Ja tämä mittaus on tehty siellä leikkaussalissa, eli kokonaisuudessaan me nähdään täällä huomattavasti alhaisempi niin kuin radiotaajuinen taustakohinataso, ja suurin osa siitä tulee siitä, että nämä leikkaussalit on vuorattu lyijypaneelein, että sinne ei pääse sitä RF-säteilyä sieltä niin kuin ulkopuolelta niin paljon. Eli huomattavasti vähemmän kohinaa on sitten. Ja täällä nähdään kuitenkin nämä matkapuhelin, Wi-Fi ja Bluetooth-signaalit. Ja sitten uutena sinne vanhaan sairaalaan myös tämä Wi-Fi 5 ja Wi-Fi 6, joka on nyt siellä uudessa sairaalassa käytössä. Nyt tässä on sitten mittaukset, kun se 5G on toiminnassa. Ja nyt kun me nähdään, että miten se tähän asettuu näihin taajuuksien joukkoon sitten täällä niin kuin, näiden muiden kanssa, niin nähdään, että se 5G-signaali on selkeästi tuossa omalla taajuuskaistallaan. Eli se ei häiritse siellä niitä muita signaaleja, mitä siellä on, ja samalla me pystytään näkemään, että täällähän ei niin kuin nämä signaalien intensiteetit nouse sen korkeammaksi kuin muillakaan teknologioilla. Ja sitten, jos mennään tänne signaalien voimakkuuksiin ja tavallaan siihen mahdollisiin terveysvaikutuksiin, niin 5G-taajuudethan toimii ionisoimattomilla radiotaajuusalueilla, ja nehän täyttää kansainväliset turvallisuusstandardit, eli se on jo niin tiedossa oleva asia. Sitten me mitattiin nyt näitä signaalin voimakkuuksia ja suhteutettiin se sitten tähän näiden standardien määrittelemään tämmöiseen karttaan, että kuinka paljon sitä säteilyintensiteettiä saa olla. Ja kuten te tästä kuvasta pystytte näkemään, niin ne 5G-taajuudet ei tosiaan kohoa lähellekään niitä vaarallisia voimakkuuksia. Tässä on vähän yhteenvetoa näistä toiminnallisista testauksista, eli tämä toiminnallinen puoli on nyt sitä, että katsotaan, miten me pystytään sinne sovelluksille tarjoamaan paras mahdollinen käytettävyys ja laatu. Eli liitettävyys ja yhteyden vakaus oli ok. Me mitattiin riittävä suorituskyky useisiin rinnakkaisiin, niin kuin esimerkkinä käytettiin 8K-videostriimejä ja samassa paikassa, jolloin ne käytti niitä samoja resursseja. Se oli ok. Sitten mitattiin vakaa toiminta mitattuna 10 rinnakkaisella datastriimillä, eli yhtä aikaa yhdessä paikassa, ja 30 rinnakkaisella laitteella. Ja sitten todettiin myös katkeamaton datastriimi, kun liikuttiin täällä eri tiloissa. Ja sitten mikä meillä on vielä kesken tällä hetkellä on ne Wi-Fi-vertailutestit, että katsotaan vielä, että miten se Wi-Fi toimii, eli se, niin kuin se toinen teknologia, ja verrataan sitten, että minkälainen katko siellä tulee verrattuna sitten tähän, mitä me ollaan mitattu tässä privaatti 5G:ssä. Johtopäätöksenä on, että normaaleissa käyttöolosuhteissa tämä verkko tarjoaa riittävän palvelunlaadun näille eri sovelluksille. Ja tämmöisiä kriittisiä sairaalasovelluksia nyt on esimerkiksi tämmöinen potilaan etäseuranta, AR-avusteinen leikkaus, lääketieteen kuvaantaminen, mitä nyt tuleekaan mieleen. Näitähän on paljon. Ja sitten mitattiin näitä tai mitataan tällä hetkellä näitä poikkeuksellisia olosuhteita, eli miten se verkko sitten suhtautuu siihen, jos siellä
tulee vaikkapa verkkokatkoksia, ja meillä lähtee vaikka tukiasemia putoaa pois pelistä, tai voi olla niitä radioita, baseband-yksiköitä, tai jopa ihan siellä niin kuin core-yksiköitä, niin katsotaan, että se järjestelmän vaste, että kuinka pitkä häiriö sitä tulee, kuinka nopeasti siitä palaudutaan. Ja sitten turvallisuus, eli luodaan tämmöisiä konkreettisia hyökkäyksiä sinne ja katsotaan sen järjestelmän vaste samalla tavalla kuin muissa häiriöissä, että miten se pärjää niissä. Näistä saadaan tässä toukokuun aikana tulokset, eli ne tulee sinne loppuraporttiin. Ja tämä joka tapauksessa tämä poikkeuksellinen olosuhde, niin tämä oli tämmöinen bonus, että tavallaan tähän meillä ei ollut siellä projektisuunnitelmassa ollenkaan, mutta me tullaan tämä siihen sisällyttämään myös. Tässä on vielä yhteenvetoa kokonaisuudesta, eli ne käytetyt taajuudet ei häiritse muita laitteita tai viestintää, mitä siellä sairaalassa on. Taajuuksien intensiteetit on turvallisella tasolla ja sitten myös se, että muut teknologiat on suurin piirtein sillä, tai niin kuin muut viestintäteknologiat käyttää suurin piirtein samoja signaalivoimakkuuksia, eli siinäkin ollaan aika lailla muiden rinnalla. Ja 5G on turvallista käyttää siellä sairaalassa, eli toimii ionisoimattomalla radiotaajuusalueella ja sitten nämä intensiteetit täyttää nuo turvallisuusstandardit. Ja toiminnallisen evaluoinnin kohdalla, että suorituskykyvaatimukset on täytetty ja poikkeusolosuhteiden osalta työ vielä käynnissä. Okei, eli seuraavaksi vähän sitä, että no mitä sitten seuraavaksi. Toistaiseksihan meillä tässä projektissa on ollut painopiste tuossa rajoitetun mittakaavan käyttöönotossa, eli tavallaan verkkotason turvallisuutta ja toiminnallisuutta ja sitten näitä niin kuin perustason mittauksia liittyen tuohon toiminnallisuukseen. Eli käytännössä vähän katsotaan, että data siirtyy paikasta A paikkaan B ja that's it. Ja jonkun verran tuota häiriönsietokykyä. No seuraava vaihe tulee sitten olemaan vähän se, että niin kuin siirrytään sieltä 5G:stä kohti sitä 6G:tä. Eli tavallaan se painopiste tulee olemaan sitten siinä laajamittaisessa niin kuin järjestelmätason optimoinnissa, kun sitä käytetään laajemmassa yhteydessä, esimerkiksi koko sairaalassa. Ja tässä on myös se laskentapuoli mukana. Eli ei pelkästään kommunikaatio, vaan se kommunikaatio ja laskenta, eli tavallaan se reunapilvilaskenta-arkkitehtuuri. Ja sitten erilaiset sairaalassa toteutettavat pilotit, mistä tuossa on jo puhuttu aikaisemmissa yhteyksissä. Ja sitten se, että me varmistetaan ne kriittiset toiminnot kaikissa mahdollisissa tilanteissa, mukaan lukien ne laajat sähkökatkot tai verkkokatkokset. Ja resilienssi sitten näille. Muutama sana jatkotutkimusaiheista, eli otan nyt tässä esimerkiksi tämmöisen perinteisen pilvipalvelun. Tässä nyt lääkäri käyttää tuommoista kriittistä palvelua, joka on sijoitettu tuonne pilveen. No nyt jos meillä tulee joku verkkohäiriö tuohon julkiseen verkkoon tai siihen verkkoyhteyteen, niin se palveluhan lopettaa toimimasta. Se on siellä sitten niin kauan palvelu estynyt, kunnes tämä häiriö poistuu. Eli ihan sama kuinka hyvä toiminnallisuus se meillä on siellä privaattiverkossa, mutta jos ne palvelut on siellä jossain kaukana, niin ei saada toimimaan hyvin. No, jos me otetaan reunapilviarkkitehtuuri käyttöön, eli siellä reunalla, siellä sairaalan sisällä privaattiverkossa, ajetaankin nyt vaikka siitä pääpalvelusta ne kriittisimmät osat. Nyt jos meillä tulee se sama katkos tänne, niin nämä kriittisimmät palvelut pystytään edelleen turvaamaan, eli niiden käyttö onnistuu myös tämän katkoksen aikana. Ja sitten kun katkos on ohi, niin voidaan taas palata normaalitoimintoon, dataa voidaan synkronoida sen kriittisen palvelun ja pääpalvelun välillä. Ja tässä nyt vielä nämä reunapilviarkkitehtuurin hyödyt, eli mikä me nähdään tavallaan tulevaisuuden aiheena. Suorituskyky, resurssitehokkuus, pikasietoisuus, resilienssi erilaisille häiriöille, tietoturva ja sitten kontrolloidumpi tiedon hallinta, eli tavallaan pystytään vähän hallittamaan sitä, että mikä data pysyy siellä sairaalan seinien sisäpuolella, mikä data lähetetään ulospäin, vaikkapa pilveen. Ja tutkimuskohteita on sitten niin kuin
meidän näkökulmasta, eli teknisestä näkökulmasta, reunapilven topologinen optimointi, sitten miten me sijoitellaan ja määritellään, että mitkä on niitä kriittisiä palveluita, niin kuin tavallaan prioriteetit näille, mihin ne sijoitetaan tässä arkkitehtuurissa, miten me skaalataan silloin, kun tulee niitä häiriöitä, niin hallitusti ne palvelut alaspäin ja takaisin ylöspäin, sitten kun häiriö on ohi. Ja sitten tähän liittyen myös skaalautuvat tietoturvaratkaisut. Eli miten me tavallaan tietoturvaratkaisut skaalataan niin, että ne toimii optimaalisesti eri tasoilla. Siellä on esimerkiksi paikallistasolla erilaiset tietoturvavaatimukset kuin siellä pilvessä. Mutta joo, siinäpä nämä. Ja meillä on tosiaan hankkeen aikana valmistunut 2 diplomityötä, tai toinen on vielä nyt valmistumassa, ja sitten 2 julkaisua. Eli näiltä pystyttäisiin sitten katsomaan ihan julkisista lähteistä. Ja omalta osaltani minä kiitän. Kiitos Erkki. Nyt täytyy myöntää, että liikutaan niin roimasti minun osaamisalueen ulkopuolella, että mitään kauhean fiksua en osaa kysyä, mutta tunnistan kyllä sen, että on äärimmäisen tärkeää tuo teidän työ, jotta se on turvallista ja käytettävää se verkko siellä. Sen verran mietin tuossa, että tuleeko sinulle jotain mieleen, että oletteko varmasti ottanut kaiken huomioon? No ainahan siellä voi tulla uusia asioita, mitä nyt tässä jos miettii, että jos me mennään siihen seuraavaan vaiheeseen ja meillä on sitten niitä pilotteja siellä, niin tämähän oli nyt tämmöinen perusasioiden testaus, mitä me nyt tehtiin täällä, niin siellähän voi sitten tulla niin kuin sieltä itse tarpeista lähtien niitä uusia kysymysmerkkejä, uusia huolenaiheita, uusia tietoturvauhkia ja muita tämmöisiä, joita sitten ratkaissaan siellä tulevaisuuden projektissa. Te olette jos kärppänä valmiina. Toivottavasti semmoiselle rahoitus saadaan. Sillä me pidetään peukkuja. Kiitos Erkki.